Tää on lähetty taas nousuviikon. Pakkasta ei oo enää kuin 25, mutta oli siinä vaalihöpötykset pienemmälle. 33 oli pakkasta tuossa aamulla, kun suotiellä olin tekemässä pikkutukkikuorun. Se oli ihan normi maanantaa pää. Näyttää, minä koplaan tuo mikrofoni pelittelemään, niin pöljyksissä jääkaappi aamulla laitan kamppeita tuossa, niin eiköhän se jäänyt jääkaapin tuonne laatikon väliin johto, ja näytin menikö se tuosta liittimen juuresta sitten poikki sen litistö tuo johto sen näköisesti. Ei se ainakaan kameraa sitä yhdistänyt ääntä. Pitää tilata lisää noita lyhyitä USB-C-johtoja. Pari kipaletta. Täällä näkyy lauhturka. En tuo haittaa. Oli viikonloppu taas. Se oli niin kylmä, että ei tarvinnut paljon pihalla tyhjää seisoskella. Perjantaina lämmittelin talliin. Ja kelekkaa siinä laittelin. No jääraapiat, lumeraapiat laitan tai mitkä ne on, jääraapiat, ne isriivaret, ne on ruotsin kielellä. Jääraapiat laitan sinne. Uudet kyllä yli entiset poikki tuolla kun rymynnyn. Tulupat vaihoja. Mitä minä muuta siihen tein? Niin no siinäpä ne taisi olla. Lauantain makasin sohvalla, kun oli kylmä, ettei päässyt ulos. Eilen oli kanssa niin kylmä, että ei tarvinnut käydä isommin. Missä? Se on mukaan noin ohut polanne, että soraane kyy läpi. Kaipa se on. Käyvä tästä. Vähän mepaa hommia, mutta mitä 16 kilometriä tästä on. Rahalle matkaa. Katsotaan, täällä on hyvästi vejetty. Sliirejillä on materiaali. No, päästyy pahan omat hiekat. Näistä voi vähän näin kautta kurviin nyt pikkusen napsuttelemalla laittaa. Tässä se on aika tiukan. Tiukan näppää tämä kurru. Nyt oli tässä tämä uhkukohta. En tuo pahasti ottu. Ja on se tullut näkyy yli tuosta melekollaan. Joutui tähän reunaan maata kantamaan lisää. Se nousi niin valtavaksi tämä uhku tässä, että eihän se onnistunut alakunkaan aijatte. Ei ne päästä ne edes hakemaan tätä. Ennen kuin oli laittanut tontiin. Nämä ne on vähän pahoja, kun se tuossa on tuommoinen pikkuinen niin aavistuksen verran on kohollaan tuosta tuo mehtäinen. Se tuosta laski. Kaks
22 on tää. No ei haittaa mitään, eipä en tarvi nosturia veivata niin pitkään lämmin. Kyllä oli aamulla työllä saahan liikenteeseen nosturi. Niin näytti, että ei siinä minuutin piti vipua pitää tuota täysillä, että tuota joku liike alkoi vähäkään reagoi. Nosto meni varmaan, että minuutti ennen kuin se nousi pankosta irti. Sitten kun löysäsi kahvan, niin se nousi melkein 3-40 senttiä ylöspäin. Vai että kun sai tuota kouralla vähän pyöriteltyä, niin äkkiä se sitten lämpi ja tuo lohko, niin se alkaa pelaamaan. Se on vähän tuossa sähköohjatussa huono puoli kovilla pakkasilla tuutta se ei. Tää on ne magneettikelat jaksan liikuttaa niitä karoja. Vai ei se kun vähän aikaa kouralla pyöritteli siinä, että se alkaa vähän nuoskempi öljy kulkemaan. Niin. Alako reagoimaan. Oi kauheeta kun hei. 96 kolme. Onko nämä kaikki samaa lomaa? Perkele, on melko paljon. Petäjätukkia täällä vielä. Täällä on eri numero. Kyllä. Oikein tätä Roni-männikköä tuossa näkyy. Olen omistaan hakattu, niin se havukuituihin oli aivan täyteen viime viikolla laittu. Niin ei ihan 7-4 ollut nosturipa. Käänsinkö minä tarpeeksi reiä, tai ajanko minä tarpeeksi, kääntyykö tämä kerran? Tämä harmittaa kahtokkaania ja Volvon jälkiä täällä, kun melkein joka paikassa ajavat vain ympäri. Tällä pitää päivällä hieroa, että pääsee kääntymään. Se tekee paljon, kun pystyy ritemin ilmassa kääntämään. Tällä kun se ei kun on rautakeulolla, niin ei mitään muuta kuin puskee vaan. Ilma jos se vähän se niin ja keula alaspäin nostaa ritemi ilma, niin se on vähän niin kuin keula paino. Semmonen. Nääpä kokkelin, minä hörppään vielä kahvita kokkelin tuon. Saatko tuun pelaamaan tummikin toisen kameran, minkä laitan? Mä oon kahden kameran taktiikalla liikenteessä. Toista pian nyt tässä. Tässä. Ohtaremmissä ja toinen on sitten tuossa se on lattautumassa. Saapi siihen oven kahvan kiinnittämään. Semmot. Pikkusen on nahkea aloset tuota. Tukijalat. Sähän rupesi mikki toimimaan, kun minä tuota käänsin tuo johon toisinpäin, niin se sai vähän eri asentoon tunne. Tämä on vähän sen olon, että pitää tuota niinkö kippätä tavaraa käsitellä. Oi! Hyi kaikkea kun kyllä.
Jaa, se oli. Jaa, se olikin. Katsotaan, miten se kävi. Äijä, lähteekö se kajuutta nousemaan? Siitähän se hiljalle noussi. On vähän, on turha on raitiskella. Aamulla oli tuo ressu oli, niin tuota, jäykkä, että piti käsiin rullata, ei muuta kuin kahteen, niin kuin, tavallaan niin kuin kaksin kerran meinasin vaan kääntyä tuonne. Se ei niin kuin yrittänytkään mennä kääriytyä rullalle. Piti käsiin laittaa sieltä puolesta väliin rullautumaan, niin sitten se meni tuonne. Sain sen verran tuota ylös, että sain nuo tuota työvalot kuitenkin loistamaan. Kyllä mä lähtee verkkaisesti liikenne. Nyt se lähti. Ihmekko ei lyönyt serremmin. Pannaanpa siitä omikseen pyörimään. Ei tarvitse käsin piätellä. Minä olen pannut tuon. Ja nyt se on tuo johto jo tällä. Valokuvissa matkassa. Tuolla vipukiilalla niin laittanut pyörimään toi. Niin sillä sopivan raahallisesti pyörii tuossa. Ei tuota. Tarvi käsipelissä sitä pitää. Näpä veivan tuo. Onko mulla kuvasuhde tässä vähän niin vääränlainen? Näpäpä on vähän laajemmalle tuota. No niin. Se on nyt tuota. Sillä on sopivasti, että tuota näkyy kuormatila. Ei sitä tuonne tuon tolppien yläpuolelle, silläpä nyt ei mittaa tapahdukaan isoin. Tähän oli illalla oli resupentin vaalitkin. Sehän oli melkein odotettu tulo, vaikka ei se nyt tuota häävi on, mutta häävi on tuo ollut tähän mennessä tuo äijä. Saa nähdä minkälainen se residentti. Sehän saattaa residenttinä olla ihan erillään. Mä sen näkee muutaman kuukauden päästä. Kyllä se noista vaihtoehdosta niin paremmin minusta on. No se nyt politiikasta tällä erre. Joo, no, nyt ei oo. Mitä tässä on touhuttu? Onko se kaksi? No on se varmaan 5 minuuttia. Pyöri tuo koura, niin tämä ei ole ihan pelaa tälleen. Se on vaan, se menee vähän niinkö tuota. Kuurottuu, niin sehän
kuurottuu tai kuurottuu kun jäähtyy, niin sehän muuttuu tuota metalli tuolla, niin se vissiin sen verran menee tuota visuksikkaraa, että tuota, ne ei vaan jaksa liikkua, vähänkö saapi lämpöä. Tukijalka on sen tuntun, että joku se otti mua helvetkinä pelaa niin viiveelläkin. Niin, tuota. Vähän lämpöä saapi, en tuosta pitkä aika kun minä olen viimeksi tälläis kuorman tehnytkin. Nää hoksi silloin polttoainetankin korkista lähti tuo musta osa, tuosta puolet lähti tuosta korkista pois, sitä isänille ventä koivuja silloin. Siitä ilmeisesti tippunut pätkä tuohon korkin päälle. Lähti nuo muovit tuota. Puoliksi tuossa kyllä se pellaa siihen. Pellaava niille vissiin ollut yllättäen ei ollut tuota. Mercedesikselle noita hyllyssä. Korkkeja, kun niitä ei tullut, vaikka se soitettiin heti perjantai-aamuna. Tuopi tullessaan. Se tuntuu, että on vähän turha iso väli on tuossa. Paina mitta nämä mäntytukit. Ei ne paina ne pikkutukit, kun minä täältä kävin hakemassa milloin minä viime viikolla, mikä ilta se oli. Kärryn takanivuun pistin niitä pikkutukkia aivan täyteen ja sitten kärryn keollaan pistin 6 tukkia. Aivan täyteen, eihän se ollut 41 tonnia paino kärry. Ei mitään älyttö. On, tässä on ihan oikeata mäntytukin näköistä tukki. Tuossa menikö se tuo vähän niinkö väärinpäin tuohon, kun se töröttää tuohon. Eihän se tietenkään jaksa pitää kiinni siitä, kun se oli niin ylärealusta ottaa.
Niillä hyvästi tuota tuli kommenttia nyt noissa saarivideossa. Siinä oli aika paljon samoja asioita. Minä muutamalle sinne kirjoitin niihin kommentteihin, että minä jokaiselle oli muutamia samanlaisia kysymyksiä. Kaikille alkanut samoja kirjoittamaan. Minä siinä vähän selvensin sitä jäätiehommaa siinä nyt edellisen videon siinä lopputekstissä pistin siihen. Vähän niin kuin speksejä siitä tiehommasta. Miten nyt takahtoo, miten tässä tai mitä minä nyt ajan päivää, että jääkö mulla kuitukorvan päälle, että menen ihan sinne huomenna päivällä vaan. Oho, miten tämä menee? Melko varmaan se pitää sinne lähteä huomenna. Päivävuoroviikko, niin sehän tulee vähän niin joka tällä viikolla, niin varmaan huomenna ja torstaina käy sitten siellä tänään ja keskiviikkona ja perjantaina ajelen täällä sitten yläperää. Yövuoroviikolla ennen pääsi, viime viikolla ennen joka päivä pääsi, kun täältä auto tuli tältä ylhäältä kuormalla, niin se takatyvinen nui. Tuo käännetään nui ja. Hirveen pitkiä ottaa se nämä tukit vaan tuota. Näkyy olevan niin vaan tuotin. Vaaramännikköä sitäkin ottaa mihin ne ottaa pikkutukin, onkohan se. Se taitaa 17,9, kun se on latva läpi mitta. Eiku se 17,9 alkaa tuo pikkutukin katkonta sitten. Ensi pyhälle se näkyy luppaava jo 10 asteelle kuitenkin puottavan tuon pakkasen. Se koko viikon piti olla 15, mitä se näyttikään. Aurinkoa vielä, niin se saattaa jopa hyvällä tuurilla niin olla tasapi tuota kelekkahommille lähteä. Eteenpäin noita pätkiä, niin saapin tuohon. No nyt se meni kyllä ihan päin perissä, että tuohon.
oli tarkoitus laittaa näin. Näin, niin saapii tuota tyveen tuohon. Tietysti tyveen, kun tuon tuohon. Huomin laskea siihen, että siinä ei mitään kauheita jynkkyä ottos. No niin, jos on vähän justiinsa hipaa siis. Sen verran, että... Koilla alalohkolla sen verran on öljyn lämmin, että ne vähän joutumimpi. Se tuntuu saatana remuava ja rynksyttävä. Näytäisikö se semmoista kunnon sopivia tuossa asemassa? Pari kipaletta. Joko tänne oli joku työntymässä? Joo, se jää mulla puomi pitkälle. Alkaa mennä vähän niinku harmaaksi tämä keli. Tää näyttää nyt harmalta tämmösen tumman lasin läpi, tuommoista pilviharsoa niinku alkaa tulla. Pilviharsoa tulla tuonne taivaalle. Sais lauhtua. 17, mitä se luppali päiväksi tuohon lämmin. Saappaat nähdä, että pitääkö se kutis. Uikaa. Mistä me aloitellaan tuosta? Siitä aloitellaan. Olisiko tuossa minkälaisia? Kun se jää vinnaan tuo kärri, niin tympäkö tuonne, ei näe tuonne tolopan viereen aivan koko kunnolla.
Joo, siinä se vevari lämmitin hommaa, tuli kans viestiä, että eiköhän kannata ilmanottoputkea pitkäksi laittaa, että se toimii jäähykkeenä siinä. Joo, kyllä minä sen tiedän, niin, mutta jää vähän niinkö puolittaiseksi sen sanalta, että jos sitä joutuu tyyliin vaikka puoli metriä tai semmoista jatkamaan, että se menee niinkö semmoiseen hyvään paikkaan, mistä se saa hyvästi ilman. Niin jossain autossa esimerkiksi, niin ei varmaan ongelma koju siitä. Vai hyvin se tosiaan lämmitti. Mulla oli perjantaina oli 20, oli pakkasta ja se oli puolitoista tuntia, kun se oli mulla käynnissä, kun mä menin sitten sinne talliin touhuamaan, niin kyllä sillä tulee se takki päällä, niin ihan vähän joutui ähkimään siinä, niin kyllä se vaan tuntui vähän niin kuin tuossa puseron selkä kastu. Hyvin jakso pitää kyllä lämpimänä tuommoiset. Ei ollut sillä niin mitenkään tarkoitus edes alkaa oikeasti tekemään kelekkaan mitään remonttia, kun tuommoinen pakkanen. Mutta minä olen päivällä, että pitää mä piru kokeilla, että jaksaako se öhkästä lämpimäksi sitä tallia. Ihan tekniikan maailman testi, TM-testaaja verta. No. Eipä lähetä kovin valtoa mennään pyörimään. Jaa, eikö oli perkele väärinpäin? Pysyisikö se tuo? Pysyisiköhän se? Tuonne piti olla etutyviin tuolla. Siinä on etutyveiläinen. Ensi kuun puolellahan se tulee jo veroehdotuskin. Sehän pitää mulla alkaa kahtelemaan nämä YouTube-tulot valmiiksi, että saavi laittaa heti sen ehdotuksen sinne. Tän joutuu minne tulleeko ne useammassa erässä maksaa kesällä sitten niitä muutaman viikon välein niitä pallautuksia tai yleensäkin mitä jos tulee pallautuksia, mutta minä luulen, että se mahtaa meneekö nolliin mennä mulle kun on laittaa. Saapi nähdä. Ristironkkeli.
jytikkä siihen. Tuossa ei kyllä mahan tulla onnistumaan, tuossa tuo reuna tuolla. No oli heti sen näköisesti siinä nuo puut. Pannaan se vielä siinä. Kellä on uusilla puilla. Noin. Ei sillä. No käännepä. Nyt se meni sinne loppaan vasten tuppu. Enpä. Tää rattu. Piparkakku tyvii tonne taakse. Oho, eikö se sopinutkaan mukaan se miisi? Nyt se. Oho, ei ole tarkoitus. Tuota jättää tuo, oli tarkoitus tuonne. Kummin päälinä tänne päin on tyviätys. Jääkäänä tuu liian korkeaksi tuoppu. Menisikö se matalemmaksi, jos minä sen tuuhon osaan pyöräätetty? Menneehän se. Ja tuon tuonne laittaa. Tämän tän. Nyt se tuli vähän ihmismäisen näköinen. No. En minä tarvitse kuin sinut vai siitä. Tuo. Noin, ja sitten pari semmoista sopii. Missä on ne kaksi sopii? Näitä nuo tuosta. Takalaita ei ole oikein kunnolla täällä. Nyt olkaapa hengittämättä, pyssyy siitä. Kyllä pitäisi kuulua mitään rutiinoita ja rutiineita. No.
Siihen nyt taas vielä loihtia yksi nippu. Kehtovais. Oho, miten se tuli? Jaa, mulla tuli sinne liian taakse. No vähän pikkuisen eteenpäin. Pysyy vaaterissa. Oh, nää oli painava ulos. Ei pelkästään olosia, vaan olikin. Nyhän mä tuohon pikkusen keskemmälle noita pätkiä. Pysyy tuon nippu tasapainossa. Ei oo päät tasalle. Se on vähän hölmön näköinen, kun päät hakataan nipusta tasalle. Se meni me leikkeen siihen niin kuin pitiikin. Onko nyt tuonne suohon upotettu pohjapuita? Melko varmasti on. Näkee, kun on sillä vissiin tuolla. Onko se joku vanha juurakko tuolla? Kopeilkaapa sieltä. Onhan siellä. Eilen kahtelin tuossa, kun se on tuossa Heinonen drift-tiimi siinä. Siinä. Ja sen ryhmässä, niin ennakkoon saapi kahtoo, viikkoa ennakkoon saapi kahtoo aina nuo videot, uudet videot. Nää pojat kävi Lapissa tuota 80-90-luvun matkailuautoilla ja vaunuilla. Lomareissulle. Nää Iissä pysähtyivät, oli Sellillekin oli pysähtynyt siinä, niin metsätyöjohtaja oli ollut siinä, niin sehän oli sanonut, että menkää käymään työmaalla, että saatte ajaa koneella. Sehän kävi itse Laurini Skorpionilla kaatamassa muutaman puun ajokoneella keräämässä sitten
puoli kuormaa sieltä. Näitä käsi se sitten tuolla Instastorissa, niin se kirjoitti sitten takaisin, että se oli näitä minun videoita jonkun verran kahtonutkin. Niin se, että eikö ollutkin aika härän näköinen kuorma ajokoneessa, minä ajattelin, että ei se kyllä minun mielestä mikään rumaa ollut. Ensikertalaiseksi niin hyvä, että mullakaan koulun aikana ei se ollut tuon näköisiä kuormia. Onnistu laittaa viereen, kun se jää tuommoinen rakous. Ei se kyllä onnistu tänne. Jos näitä ei sattu, luin rautettu. Jääkö se ilmaan? No. Oh. Miten mulla alkaa vähän tuon vaaka epäilyttämään? Eli kyllä pikkutukkikuormalla niin hirveetä heittää. Pitääkö tuo käydä ihan kahtomatta siihen helvetti 100 tonnia? Ei nämä kyllä tunnu kovin hirveen raskalta nämä puut. Ei sen puolen vaakan kautta näytä viekkään, mutta ihan vehkejen takia. Joten niitä tuntuu niin älyttömältä, että laittaa täytteen mukaan. Käydään nyt siikaamassa öökalla. Ihan vain. Kalustovaurioiden välttämiseksi. Autossa nyt ei hirveetä oo siihen tullut, niin saatanan lyhyitä oli. No. Mistä se tuo? Ei, kyllä se ihan. Nyt käytetään vielä vähän sen. Pannaan vielä pastille. Pastille suuhun, kun meinaa vähän kurkkua kuivat. Ei siinä ollut 41 tonnia. Eihän se oo paljon mitään. Täytyy ottaa tuolta vähän. Perkele, tuli melko pystyseinäsi. Pannaan tänne mittatelin ennen puolelle.
vahinkolaaki. Tähän oli tämmönen hallittu sorruttaminen. Mitkä siihen on semmosia passelia puita? Olisiko tuossa? No, läpä. Meni ristironkkeli. Saisiko ne nuilla tuota? Nuilla tuota tasoitettu. Pikkusen jää, niin jääkö se notko? Ei se jää. Siitä kun vielä lyy. Muistakaa, että jos isommin lyötte, niin lyökää aina koura kiinni. Miettikää minkälainen rasitus se on leualle, kun tälle jos pieksetään. Näin. Tää toinen on sitten laitoja, niin näin lyö. Ei koura auki. En minä ainakaan lyö. En minä tiedä, onko sillä mitään perää. Noin itse oon ajatellut. Tuntuu vaan joten niin raakalta tuota. Oho, leuan päällä lyö tuota. No miksi se ei lähe? Siitä vielä viimeinen. Oho. On taas vähän sujunut tuo peltinäkki. Nyt kun näkki, niin vähän tuota painella taas tuohon, jos semmoisen pikkunätin hipsun tekki. Niin perkele vankkaa peltiä tuotta se ei ihan. Tää on terävä kantti mitä vasten sitä vääntää. No joo. Oho, eikö se mennyt makoilemaan. Siinähän sillä on hyvä koti. Koti kouralla ja puomi. No joo, lähetänpä lasettelemaan tuon takaisin päähän. Melko lailla se oli justiinsa, tuli tää laki paino. 300 on yli. Missä mulla täpä? Anna mä tuon rippi nollille. Minä tiedän, eikö olihan sitä joku ottanut? No, mitä otan? Mitä otan nyt itekin tuota? On komia, on kyllä keli ja lauhtu. 18 näyttää. Oikein semmonen sopiva. Sopivan oloinen keli.
tavallaan siinä ei kovin tuota ole tuoretta jäätä. Tuossa se on perkele paha, niin sitä tiedä koskaan tuosta uhkusta, niin saattaa olla tänne. Oikein huono sekään, jos kääpi, niin sehän saattaa jonkun rattaa puhkaista. Pitää se kyllä melko terävää olla tänne miseliinistä läpi. No vähän ikkunan ravolle, niin kuulee, että miten se alkaa eturattaa alla käyttää. Mä lähden luirampuun, noin vähän hiekkaa tähän. Ihan vaan tuommosia sipsut. Tuo on semmonen pakkanen, että keväällä niitä ei ihan joka tämmösiin kohtiin kehtä hiekkaa laittaa. Ne perkele aurinko sulattaa sitten kauheat reijät, vaan tämmöillä pakkasilla ainakin täällä. Ei, sehän oli ihan umpi jäässä. Ja mennessä vähän, vaan se tietenkin pinnasta joku, siinä oli semmonen ouempi jää, niin se vissiin rutiisi ja ratiisi. Eipä siin, lasetellaan mä menemään. Minä pan tuohon vähän tuota musiikkia kuulolle. Näkyy talvimaisema olevan niin komeimmilla. Katellaan maisema, talvimaisema ja kuunnellaan musiikkia. We'll be right back.
Oi saata. Oi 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 oi. Niinhän se pysähtyi.